Moro taas, on Make tässä muija. Jälleen kerran. No, tää on mun eka kerta kun mä teen maideita. No, kertokaa kommenteissa jos haluatte, että mä teen enemmän maideita. Nyt ajan siis kruiserilla. Niin sori siitä videosta, kun mä pistin liikkuu. Ja jos näkyy sitä pöytiä, kun mä pistin sen eka kesälomapäivä. Niin jos haluatte, että mä teen sitä kakkososaa, niin pistäkää vaan kommentteihin, että jos haluatte, että YouTube. Jos haluatte, että mä teen siis kakkososaa, mutta sori se meni vähän väärille päin. Niin mun kaverikin just sanoi, että se katsoi läppärillä sitä ja sit sen piti sille väärille päin olla siinä tuolilla, että jos pystytte vaihtamaan, että voitteko pistää sen peukku siihen ylöspäin. Niin, mitä voisi tehdä? Äsken kyllä lupaili, että lähden kaverin kanssa kylälle, mutta en mä tiedä jaksanko mä. Eli kello on nyt 7:45. No ei oo. Se olisi aamuja, täällä oli se sitoo kylmää. Oon mä pistänyt pois, niin mä käyn nopea kusella. Moro! No niin, kusitauko ohi. Niin mihin vois mennä? No, ehkä vähän korkeapuolelta. Vähän irtonamuja. Yeah. No please, karkki. Mä koitin soittaa. Jos haluatte, että mä tein joskus pilapuheluvideon. Niin. Kaverit sanoi, että mulla on 21 tilaajaa, mutta tänään mä katsoin sinne paskaa. Mulla on 19 tilaajaa. Ja arvottaa mitä mulla ei ollut niinku hirveästi aikaa. Niin mä luulin, että no mä en oo tehnyt tähän kanavalle hirveästi videoita. Tää Lennart Lamp, niin se on mun iskän nimi. It's Violet. Joo toi äskeinen oli ihan vitun kammasta. Mut mun piti niinku laittaa se poika muija. Mut mä en osannut vaihtaa sitä kanavan nimeä. Niin mistä tästä sit puhuis? Eka kesällä. Vittu. Eli maideita. No ehkä 20 jaksoa sitä kesälomasta teen. Sitten me lähdetään myös Viroon, niin sielläkin mä luulen, että kotolle. Alkaa mieluummin siellä. Tää on nyt huono. Tää on semmonen... Ai hitto, tää on kuuma. Tälleen tässä. Niin, nyt ollaan tässä katolla. Kyllä peili kuumaa. Niin mistä tässä puhuis? Maideita. Niin, jos te pystyisitte jotenkin tilaamaan sen mun kanavan, niin olisi hirveän hyvä. Ehkä yksi tyttö meidän luokasta on poistunut mun tilaajista.
Koska kun mä olin niillä, niin mulla oli 19 tilaajaa. Mut se tilas mut, niin mulla oli 20 tilaajaa. Ja sitten yksi mun kaveri tilas mut, mä en sano niiden nimeä. Kun mä lähdin vittua pois, pitää käyttää nimeä ja julmea ja pohka. Ja alkaa kaikkea vittuille. Niin se yksi poika yhdestä vintistä on varmaan poistunut. Jos sanoo, että mulla oli 2 tilaa ja sitten se tilasi, mutta mulla oli 2 ykaa. Aatelkaa, jos joku tekee sillä, että tässä on muuten hienot maisemat. No, mä oon tässä vittuminkin katolla. Jostakin tuli varmaan ihan huono video. Niin. No, mitäs tässä tästä? Jutellaan. Tollekin vois mennä pomppimaan. Virossakin tulee varmaan video. Mut jos te voisit tilata, niin mä voisin tehdä ehkä. Joo, mä asuisin täällä Juvalla. Ja mä kehtaisko sanoa mun osoitteen? No, Vanhan Myllyn tie ja talo 18. Niin tulkaa ihmeessä pyytämään. Voidaan tehdä joku käykää se tsekkaa mun kaverit videot ja Autora Lumi. Molemmat on mun kavereita. Mut löytää kyllä Aku Hämäläinen ja Suvi Väisänen. Kyllä siitäkin löytyy. Mitäs vielä? Ja sit vielä sit käykää tilaamassa Peppo GT. Eli se on mun yhden kaverin. Että se on ihan hyvä äijä. Kenen kanavaa vielä olisi? Ketä vois vielä ponsoria? Sitten tässä selässä on kuuma. Niin. Tänään on siis. Ja jos te haluatte Grovista video, Growtopiasta, Pokemonista, pilapuheluita. Kertokaa vaan kommenteissa, että mitä te haluatte. Kohta tulee varmaan ehkä 40 tai 50 tilauspessa tai 30. Ja on se kyllä aika huikeeta. Mä oon niin pieni tubettaja. Mä oon meidän luokan isoin, eli mulla on 19. Niin kyllä mä haluaisin, että mua tilattais. Mut mä kuvailen koko ajan tätä ihmeellisyyttä. Ja kertokaa muuten, mikä on mun niinku se videon aloitus. Että on varmaan teille aika tylsää katsottavaa. Ja siinä mun ekassa videossa, minkä nimi on Poika moi, mun piti pistää sen kanavan nimeksi Poika moi. Mun mä pistänyt voi vittu Matti, saat ääliö. En mä tiedä, nyt tulee ihan varmaan. Vai vittu Matti, saat ääliö, haasa paakka. Sen kanavan nimi pitää Poika moi. Moi moi. Ja se on moro.